Hyvä päivä. Tuossa piti kipittyä pihalle hirveellä kiireellä. Nyt on vaimo pestattuna kuvaamaan. Sillä on taiteellista näkemystä. Olevinna oli Klautsasin keli kokkeilla vieläkö on. Aina on semmonen pien paniikki, että vittu kun se häviää niin nopeasti. Joo. Nyt voi sanoa, että nyt jääpi silleen kauniisti hengailemaan nuo pilvet. Jo tuli perkele joku tuulenpide. Kokeillapas ylöspäin, minne päin lähtö. Maunokin tuli jahtailemaan noita pilviä. Aika hyvä. Klautsasin keli. Annetaanhan sille pistet. 0-5. 4,9. Nyt ollaan aika lähellä semmoista täävellistä. Seesteistä. Talvipäivä. Aika hyvä. Öyryhiiren sielu lepää ja ydin ilako. Joo, mutta pysy kehöyrys.